kun halutaan vertailla, niin käytetään tällaista ehtolausetta if ja sulku, missä tämä ehto on. Ja kahdisuluissa heti tämän ehdon jälkeen, niin tämä suoritetaan, jos tämä pitää paikkansa. Eli jos tämä on tosi, jos tämän arvo on true. Siinä tapauksessa tämä suoritetaan. Jos tämä ei ole totta, niin hypätään tämän kaarisulun yli ja jatketaan täältä. Jos tämä olisi totta, niin suoritetaan ensin tämä ja sitten jatketaan tällä. Kun kyseessä on else, tämä on melkein sama, mutta jos tämä ehto pitää paikkansa, jos x on pienempi kuin 1, niin sitten suoritetaan tämä ja hypätään tämän elsen yli ja jatketaan täällä. Jos tämä ei pidä paikkansa, jos x on isompi kuin 1, jos tämä on false, niin tätä ei suoriteta, vaan suoritetaan tämä. Ja kun tämä on suoritettu, niin jatketaan taas täällä. Ja millä tavalla voisimme yhdistää tähän aiempaan tehtävään? Mitä jos emme anna numeroa 0 ja 2 välillä, vaan jotain muuta? Eli jos kysymme seuraavasti, onko vastaus pienempi kuin 0? Jos tämä on totta, niin mitä tehdään? Ehkä näin. Kopioidaan. Anna oikeasti numero 0 ja 2 välillä. Kokeillaan, toimiiko tämä. Ja laitetaan arvoksi -1. Eli nyt tämä tuli uudestaan, anna oikeasti numero 0 ja 2 välillä. Voimme käyttää lisäehtoa tässä ehtolauseessa. Eli jos vastaus on pienempi kuin 0, tai jos vastaus on isompi kuin 2, ja tällöin tehdään 2 pystyviivaa, ja laitetaan seuraava ehto. Eli jos vastaus on pienempi kuin 0, tai jos vastaus on isompi kuin 2, niin anna oikeasti numero 0 ja 2 välillä. Ja ennen kuin kokeillaan, niin laitetaan vielä console log, että nähdään, mikä oli se vastaus. Nyt voidaan kokeilla. Ja laitetaan vaikka 4. Laitetaan vielä kerran väärä vastaus, eli -1. Miksi se hyväksyy tämän väärän vastauksen? Mikähän tässä on ongelmana, vaikka tämän kyllä pitäisi toimia? Kokeillaan vielä kerran. Eli laitetaan -1. Ja laitetaan 5. Sama juttu. Se toimii puoliksi, mutta ei sitten ihan oikeasti. Mikähän tässä puuttuu? Ja tämä voi olla tehtävä. Miettikää tätä.